minkälainen ohjaajan näkökulmasta tämä Latoteatteri on miljöönä ja akustiikan puolesta? No akustisestihan tämä on aika yllättävän. Tämä on sillä tavalla yllättävän hyvä. No, en ole tämmöisessä paikassa itse asiassa aikaisemmin ohjannut. Tiedätkö mitä, Perttu? Näyttää ihan kuin sun kää. Tästä neidistä tuosta kaiken. Mitä koulussa on ollut? Joo. No. Tuolla tähän näkyy mitä. Sillä on nimi. Tuka vähän esiin sieltä, kun täällä istuu ihmiset omittain. Okei. No, tuosta voisi lukea hänen nimensä, jos osaatte suomea. Onhan mennyt se hansikas. Ei, mitä mä en tehdään. Niin meillä täytyy esitelläkin tässä. Meillä on hehkeä Linda. Onko viime vuoden satoa vai? Joo, tämä on viime vuoden sato. Meillä oli kyllä parempiakin vaihtoehtoja ilmeisesti. Tämä on nyt ainoa, joka on säilynyt. Pata, pete, pi,
70-vuotiaat. Go, do, ka, ta, pe, te, pi, ti, pak, pek. Your turn after four. 1, 2, 3, 4. No? Ei vielä, ei vielä. Ei vielä, ei vielä, ei vielä. No ei sua lakkaakaan naurattu. Mä sit puhua. Kädet pöydälle! No ne samautia. Ja tässä päivänä muutamana meillä olikin leirillämme leipomispäivä. Taikina tosi vallan riehaantui. Laske tässä, 3. No, 1, 2, 3. Tervetuloa Jyväskylään! Oliko hyvä? Oli. No niin. Katsotaan, miten nopeasti lähtee menemään. Terve! Sano terve! Jatkaa! Eläkä naura sinä siellä. No, eikä. No joo. Mitä? Tuloa. No joo. Tuloa. Terve. Tuloa. Jyväs. Kylään. Terve. Terve. Ei.